Herve, niin tuli tuossa juuri loppuviikon janojuomat hommattua. Joten eiköhän availla täältä pakettia. Täällä on kaksikin pakettia. Ja katsota, kuinka monipuolisia janojuomia sieltä löytyykään. Litra haltivotkaa. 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 Noin, siinä oli ensimmäinen paketti. Ja katsotaanpas, mitä jännää löytyy paketista numero 2. Litra haltivotkaa. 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 Ja vielä litra haltivotkaa. Noin, nyt on aika monipuoliset juomat loppuviikolle hommattu. Eiköhän noilla juuri pärjää sunnuntaihin asti. Mutta jotta juomin esittely ei olisi liian herveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekipäs sen höpyä. Noin, mukavat päivät kaikille. Se on morjes.